Mega gammal. On tosi oikein. Tää on tosta huolet. No, pipon alla muhinut. No. Entiset lupaukset Pro Corner, Juuse Saros, Nashville Predators. Tervetuloa lupausten matkaan. Kiitos, kiitos. Ja sulla on täällä varusteita mukana. Lähdetään vaikka patjoista liikkeelle. Juu, eli se on niin, tänä kesänä niin sai tämän CCM uuden Axis-mallin. Ja halusin sitä kokeilla, kun monta vuotta on sillä FX:llä vetänyt. Ja ihan niin kuin mielenkiinnosta. Ja nämä oli kyllä heti ekasta jäästä lähtien niin kuin hyvät, että positiivisesti yllätty. Että sillä lailla tosi kevyet heti alkuun ja sitten semmonen mikä tuntui erilaiselta just tänne on tavallaan sen pohkeeseen vähän tämmöstä paksusta lisätty niin okay. Tuntui, että toi vähän semmoista tasapainoa kun on perhosessa, niin se oli hyvä ja ei noista remmeistä itse käytän tätä niinku supertaittia, että vähän erilainen mikä se, onko se sitten se perusversio, missä on se CSM:lläkin nykyään se yksi semmonen remmi vähän tuossa pohkeen yläpuolella, mutta itse on näillä etänyt muutaman vuoden, niin haluaisin yeah. Tähänkin patjaan sen ja ja sitten niin tätä nauhoitusta tuotu ihan vähän tuohon niin kuin sisemmälle, niin se on ehkä ainoa toinen semmoinen erikoisempi juttu. Että, mutta muuten niin kuin, aika semmoinen perusi. Seuraaviin patjoihin pyysin, että tätä remmiä niin siirtäisi vähän tuonne sisemmälle, että se sitten, ja tämä kiinnite juttu kanssa sinne. Saisi. Vähän sama kuin Powerilla ja Volvolla. Yeah. Että tuntuu, että se on ehkä vähän turhasti niin näin alhaalla, kun laitan sieltä luistimen takaa jotenkin. Tai joo, patjat on semmoiset ja on kyllä tykännyt. Kevyen oloset. Joo, ne on kyllä. Varsinkin alkuun, kun yleensä ottaa uudet patjat, niin muutama dekat ja tuntuu, että aika hapoilla, kun tuntuu vähän raskaalta. Mutta nämä oli niin heti ekasta jästä lähtien. Niin tosi hyvän tuntuista kyllä. Olen tyytyväinen näihin. Kyllä. Miten pitkään E-Flexillä olet pelannut ja ollut silleen, niin mites toi, nyt tuli se Lefebvre, tai just että CSM ja Lefebvre ei vielä niin tee yhdessä, niin tuliko sulle siitä mitään, että no tietenkin harmi, että semmonen pitkä yhteistyö niille loppui, ja kuitenkin ne on tehnyt hyvää työtä yhdessä, niin olihan se sillä lailla harmi, että vähän riitasasti loppui, että mutta ei siinä Lefebvrekin niin hyvä kama yhdet jää, että mä kerkisin niittenkin kamatestot, niin ihan hyvältä ne tuntui, mutta varsinkin ne patjat, nää tuntui ehkä sillä lailla itselle vähän luonnollisemmin verrattuna niihin, että muutenhan niin hanskat suht samat ja tällainen, että mutta ei hyvät kamat nekin. Yeah. Mitä merkkejä tuolla alhaalla? Se on se niin kuin päivämäärä, milloin ne on ollut siellä liigan toimistolla tarkastuksessa. Okei. Okay. Niin siellä ne niin merkkaa tuolle. Joo. Yeah. Niin se tulee tuohon. Mikä koko suunnille osaat sä arvioida? Mä en tiedä tarkkaa koko, mutta mun mielestä jonkun sähköposti joskus näin, niin olisiko se jotain 3-3 luokkaa suunnilleen. Onko plussa silloin, tai saako olla? Mä en tiedä, kun se on, menee toi, niin kuin, onko se 45% polvia lonkan välissä peitte. En tiedä tarkkaan. Siellä on HPK:ssa mulla oli 3-4,5 ja sitten mä muistan, kun tuli ekat patjat, kun lähdin Milwaukeehen, niin kyllä niistä joku ton verran lähti. Ja pari tuumaa meni. Niin, että kyllä se tuntuikin paremmalta. Että en sillä enää, vaikka se olisi isommat, niin tuskin niin kuin lähtisi vaan. Niin palaisi siihen. Niin. Se trendi taitaa olla, just kun junnuillekin on. Niin kuin suositteli jossain vaiheessa aika iso aika niin, varmaan itselläskin kuin että mikään jätti on. Mutta se, kyllähän se helpompi on niin, liikkua. Joo, varsinkin pystyssä liikkuminen, niin kun ei ole sitä tavaraa niin paljon edessä, niin tuntuu sitten vähän kevyemmältä. Kyllä. Huva, mennään vaikka housuihin. Siellä on mielenkiintoiset. Siellä on Saros 74. Onko kovan? Joo, kovan on. Kova laittaa sinulle viestiä pari vuotta sitten haluatko kokeilla. Ja sitten siitä lähtien on niillä tullut. Henkselit on ollut kyllä tosi hyvä. Joo. Ja tietenkin siistiä, että ne saa vähän tuommoista pientä persoonallisuutta siihen. Kyllä, kanssa. Kyllä. No ja muuten housut niin vuonna töksyttä. Silloin muutama vuosi sitten, kun tuli se uudistus, että housut pienenee, niin mulla ne CSM:t oli ennen ja ne niin kuin tuntui sitten taas pienemmiltä, mitä nämä vuonit. Että sitten vaihoin vuoniin, niin on ollut myös hyvä. Kyllä.
Onks nois kova henkseleis just se, kun tässä ei niinku edes ole oikeastaan mitään särkyvää, että se pysyy niin. Niinku aika hyvin. Joo, joo. Että ei mene kesken peli. Niin, monesti oli niitä ongelmia välillä, jos on jotain metallin palata, että niitä piti teippoilla, niin nää on ollut kyllä hyvät. Niitä saakin niitä eri vahvuuksina, että jäykempää kuminauha ja löysempää. Että mä en muista nyt ihan tarkkaan kumpi versio nää oli niistä, mutta niillä oli kans vaihtoehtona siinä. Joo. Yeah. Sit on panssari, tää on kuulemma sun tämmönen huilausasento myös pukukopissa. Joo, se on siinä roikkuu, eli CSM panssari ja sitten Keneskin kädet. Yeah. Siinä on vähän semmoista tällaista. Et tuntui niin noi Keneskin kädet sillä lailla, kun niitä testas, että aika hyvin niillä liikkuu ja sillä lailla suht kevyen tuntuiset, niin yeah. Niissä on pysynyt. Mitäs kautta se kontakti tuli? Ei oo niinku ihan perussuomalainen no, varustamerkki. No ei, et silloin just kun nää panssarit vaihtui se sääntö, että tuli pienemmät panssarit, niin tosi moni niinku kokeili Keneskeä. Sitten kun netissä leviää kuvia, että yksi kokeili jotain, niin sitten siitä niin... Mäkin haluan. Niin, että aika moni siinä yhdessä vaiheessa kokeili Keneskeä. Ja se itse niin vartalo siinä tuntui vaikka vähän semmoiselta hepposemmalta, mutta kädet oli hyvät, niin joo. Sitten päädin ohi. Ja alkuun CSM:llä itse tuntui, että ne oli tosi jäykät, ne, kun ne joutui tekemään alusta asti ne panssarit, niin sitten meni noihin. Mutta nykyään kuullut, että ne CSM:n kädet on siitä kehittynyt, niistä ekoista panssareista. Varmasti ihan hyvät nekin olisi. Kyllä. Huuva. Sitten voidaan mennä vaikka ylähyllylle. Siellä on, otat siitä vaikka räpylää. Joo. Ja kilpeä. Niin. Joo, eli tääkin on niin se Aksiksen malli ja niillä tuli jotain vähän uutta siihen, niin kuin tähän, olisiko tää ollut jotenkin vähän kämmen syvempi. Ja sitten tässä on tämmönen vähän niin kuin joustava ranne, että kai sekin jotain pientä tekee. Sitten lisäsi tänne tämmöseen suojaan, mutta mä pyysin nyt seuraavaan settiin, että niin kuin, saisiko ilman tätä. Että ei se sinänsä haittaa, mutta kun tulee tää käden tänne sisään, niin tuntuu, että se on vähän semmonen ahtaampi. Varsinkin kun mä käytän niin Rinteen Pekalta opittu tää. Herrasmieshanska. Kyllä, että golfhanska niin saa hyvän tatsin siihen. Niin yeah. Mä pyysin, että jos saisi ilman tätä, että tällä normikankaalla sen seuraavaan. Mutta ei, hyvältään tuntunut. Ja sitten niin joskus reineissä käytän tuota harjoitusmallia, missä on vähän enemmän siellä fylliä. Niin, kun joskus tuli vähän läpi, niin sitten aina välillä, jos alkaa kipeytyä käsin, niin sitten otan tuolla reineissä käyttöön. Kyllä. Otitko silloin tuon harjoitushanska vielä, kun toi Shea Weber pelasi teidän jengissä? se ei ollut enää silloin, mutta joo, silloin varsinkin olisi ollut käyttöä. Se lähtee aika lujaa. Mites sulla on luistimen naru ja singlepussi? Onko siihen jotain tarinaa? Joo, tai mä oon itse asiassa kanssa kokeillut tuplapussia, pelasin yhden kauden vissiin ja sitten on välillä kokeillut perusnauhaa, mutta ei tähän on sitten jäänyt. Tuntuu, että se on vähän pehmeämpi tatsi tuolla luistimen nauhalla ja sitten niin oli tuplapussia, mutta sillä on hirveätä eroa, että vissiin vähän se on, saattaa olla, että näkee helpommin pussin läpi, mutta itse sitten ulkonäöllisesti tykkäsin tästä normipussista. Kyllä. Joo. Kilpi on siellä. Kilpi on täällä. Siinä mitään. Ihan perusmalli, että mä oon ottanut tällä, tähän saa vaihtaa. Kämmeneen sen, niitä on kaksi vaihtoehtoa. Yeah. On tää, oliko tää Nash nimellä, että se on vähän semmonen pehmeämpi pinta ja no, muuten ihan aika perussetti. Tännekin ne lisäsi tän suojan samalla juttus räpylässä, että pyysin kanssa, että seuraavaan settiin saisi sen pois. Yeah. Mutta tietenkin ihan hyvä idea varsinkin välillä, jos tulee semmonen, että joutuu kääntämään niin, nopea riparin. Kyllä. Tolle, niin ihan hyvä sillä lailla idea, että se suojaa sit siitä. Jep. Sitten voidaan vielä kypärä, mä voin antaa tosta. Joo. Mattapintainen. Joo, tää on nyt se sekaan mun mattapintainen. Mä en tiennyt, että se tulee tällä. Siihen tietenkin vähän jää noin kiekojäljet paremmin. Ai et tiennyt? Joo, tai kuvista on sillä nähnyt, mutta ihan siistihän tää, että ei sillä ei ole niin väliä. Ja... Onko tää Dayvartin vaikka? Joo, Dayvartin, että sen kanssa ollaan tehty nyt 5 vuotta yhteistyötä. Niin on kyllä tykännyt sen jutusta. Tää maski on aika kauan nyt käydessä, että siinä on vähän pintakin lähtenyt. Ja, ja siellä on takana niin omasta haskista tuommoinen pieni piirros. Se on ihan siisti yksityiskohta. Kyllä. Nyt sitten seuraava maski tulee, se on myös Aksiksen malli. Et muutenhan muoto on ihan sama, mutta ne on vähän sisustaa, niin pääsi tehnyt jotenkin turvallisemmaksi. Ja
liukakuppi oli vähän semmoinen erilainen ja pintamateriaali vähän päivitetty. Mulla oli semmoinen yhdessä testissä, niin ihan hyvältä tuntui, niin seuraava maski on sitten se aksiksen, että tää on vielä niin, tää Lefebvren kanssa tehty. Mutta sä oot CSM-kypäristä tykännyt? Joo, oon tykännyt, että itselle se niin kun, tosi pieni pää on ollut ja sitten nää sai sillain, tietenkin nääkin tulee aika kustomeina nykyään nämä maskit, mutta tää sopi mulle ja oon tykännyt. Ja yhdessä vaiheessa koitin joku kesäni poweria, mutta siihen ei ehkä pää ihan niin hyvin istunut ja tuntui vähän painavemmalta, niin tästä on tykännyt. Kyllä. Se on makee. Käydään vielä mailla läpi ja sittenhän meillä on luikkarikin siellä vielä jaloissa. No mailla on niinku CSM. Täällä mä oon nyt pelannut kans E-Flexin näillä malleilla. Ja en tiedä, ei kai siinä mitään sen ihmeempää. 24 tuumaa otekorkeus. Joo. Mä en muista paljon se nyt senteissä sitten onkaan. Olisiko se 6-7? Joo. Mut joo, se on ollut monta vuotta. Tossa on pientä krippejä, mutta nyt sitten kaudeksi pyysin, että jossain näitä aksiksen malleja. Okei. Okay. Niin, niin, vähän vissiin pitäisi olla taas kevyempi, kun ne on tavallaan poistanut noi grafiikat tosta päältä sillä lailla, että se on aika pelkistetty. Ja tykkäät tosi kevyestä mailasta. Joo, kyllä mä tykkään. Itse asiassa ne laittoi nyt tän, niin, niin kuin toi vanha oli soft flexi. En pyytänyt regular flexia, mutta ihan hyvältä se tuntuu, että itse tykkään sillä, että se on aika kovan tuntunen. Okei. Okay. Muutamat jäät on nyt tällä vetänyt hyvältä tuntua. Onko siinä kanssa just, että sit kun torjuu mailalla, niin lähtee niin kuin napakasti sitten lavastakin? Joo, ehkä se tuntuma siinä, ja sitten monesti tuntuu, että tulee niin kuin syötettyä vaikka niin kuin yhdellä kosketuksella syöttää, niin että kun se on semmoinen kovan tuntunen, niin tuntuu, että se ei sitten ei pyörähdä ranteet sitten. Joo. Sitten on putket vielä. Joo. Siellä on, sulla on kans Truun. Joo. Mä oon nyt monta vuotta sitä yksi osasta käyttänyt viimeiset 4 kautta. Ja, okay. Mutta nyt on niinku tänä kesänä just sain testiin nämä kaksosaset ja onko mä nyt 4 kertaa näillä ollut jäällä. Ja tosi hyvän kyllä tuntuu, just niinku tuntuu, että vähän kevempi liikkua ja just niin saa ehkä vähän enemmän semmoista terävyyttä potkua ainakin nyt toistaiseksi, kun näillä jäällä mitä on ollut. Että uskon, että näillä tuon sitten jatkossa vetää. Ja tyylikästä valkosta. Niin, pientä. Makeet. Vanhan liiton fiilis. Niin, joo, aina pitää keksiä jotain pientä, niin pysyy mielenkiintoista. Kyllä. Mut joo, tää on kans ollut tyytyväinen näin. Ja tietenkin tää Truun niin, jalkaosa, niin se on aika lailla aina niin samanlainen. Heti ekasta jäästä tuntuu hyvä, että sitä ei hirveesti tarvi niinku lämmitellä tai totutella siihen. Joo. Se on jotenkin aina kiva. Kyllä. Mitäs nyt sitten? Nyt on ankaraa treeniä ja fysiikkatreeniä, jäätreeniä ja onks niinku mitään tietoa vielä tulevaisuudesta silleen, että koska hommat jatkuu, että päästään? Niin, sillä lailla tarkempaa, että tietenkin koko ajan tuolla yhteydessä on paljon maalivahtivalmentajan kanssa soiteltu. Mutta ei sillä lailla tarkempaa, että aikaisintaan, missin se on se eka joulukuuta, kun pelit alkaa. Joo. Mutta sekin voi ilmeisesti vähän vaihtaa. Kyllä. Voitetaan olla valmiina sitten alkaa. Kyllä, painetaan hommia. Niin, kiitos paljon Juuse ja tsemppi harjoittelu ja kauden alkuun sitten jossain vaiheessa, kun päästään taas peleille. Kyllä, kiitos paljon.